tervehdys täältä koronapääkaupungista ja tervetulemas teesti valitsus ja pääministeri Kaija Kallas. Saatat juuri ehtiä maahan ennen pakollisia koronatestejä rajalla. Ratsuväkeähän täällä odotellaan, mutta jotkut ovat sydän syrjällään myös siitä, että koska se lockdown iskee ja monet pelkäävät, ettei käy niin kuin entiselle miehelle, että jää sulkutilan iskiessä rajan väärälle puolelle, siis sinne baarin sisäpuolelle, mikä olisi tietysti karmea ihmiskohtalo. Rokotetoimituksissa on kiistämättä ollut hitautta tai kuormat ovat olleet hiukan vajaita, mutta eivät ne nyt sentään ihan niin vajaita ole olleet kuin Euroopan unionin Suomeen tulevat elvytysrahat. Tosin, kuvitteliko joku ihan tosissaan, että katokorvauksia maksetaan eniten sinne, missä ei ole ollut ollenkaan satovahinkoja? THL on vihjaillut, että kaikki eivät ole ihan noudattaneet pääkaupunkiseudulla koronasuosituksia, tai ainakin niin, että paremmalla koronasuositusten noudattamisella pääkaupunkiseudunkin tilanne voisi olla parempi. Tottahan se on, sillä jokainen Helsingin keskustassa liikkunut on esimerkiksi huomannut sen, että keltainen liivi korvaa kaupoissa ja joukkoliikennevälineissä kasvomaskin, syystä tai toisesta. Ulkoministeri Pekka Haavisto kävi Pietarissa tapaamassa virkaveljeään Sergei Lavrovia, ja jotkut pohtivat etukäteen, että pitäisikö Haavistolle lähtiessä laulaa Jumala ompi linnamme, kuten Paasikivelle vuonna 1939. Vertaus ontuu, eikä ihan vähäkään, koska ensinnäkään Venäjä ei tiettävästi ollut tällä kertaa vaatinut Suomelta yhtään mitään, tai ei ainakaan esittänyt aluevaatimuksia, kuten Paasikivelle. Ja toisaalta ulkoministeri Haavistolla ei ollut niskassaan ulkoministeri Elias Erkon olematonta neuvottelumandaattia siitä syystä, että Haavisto oli tuo ulkoministeri ihan itse. Eli ei tämä nyt ihan ehkä noin niin kuin vertauskohdallinen tai kuvallinen asia ole. Meillä edelleen jotkut haluavat siirtää vaaleja siitäkin huolimatta, että pääministeri Sanna Marin sanoi viikko sitten lauantaina Varsinais-Suomen reissullaan, että hyvä juttu, että niitä vaaleja ei siirretty. Mahtoikohan oikeuskansleri huomata tätä pääministerin kommenttia ennen kuin avasi suunsa? Muun muassa europarlamentaarikko Ville Niinistö on ihastellut sitä, miten Sokoksen kassalta voi edetä ja nousta aina Time-lehden kanteen saakka, mutta eihän tuo nyt ihan tavatonta ole, sillä onhan Lepikon torpastakin noustu aina presidentiksi saakka. Ja eihän Sanna Marin nyt ensimmäistä kertaa tietysti ollut lehden kannessa. Hän oli muun muassa Talouselämän kannessa ja mitä TE edellä, sitä TIME perässä. Lopuksi ulkoavaruudesta. Kuten tiedämme, NASAn mönkijä, kulkija, NASA Perseverance, on laskeutunut Marsiin, ja eilisiltana Marsin baarien suurin puheenaihe olikin se, että nyt ne maalaisliittolaiset sitten tulivat. No joo. Mutta Euroopan avaruusjärjestö ESA hakee astronautteja, ja tässä haussa on se hyvä puoli, että sinne haetaan kaiken ikäisiä. Ja erityisesti toivotaan hakijoiksi naisia, ja saattaa olla, että myös parastronautteja on tarkoitus valita, eli ensimmäistä kertaa avaruuteen on tarkoitus lähettää myös vammaisia, joten tässä nyt kerrankin on aika lailla tasavertainen tilaisuus, eli ei muuta kuin hakemusta kehiin ja Marsiin. Ja ihmiskunnan seuraava haaste onkin sitten se, että miten estää uusmaalaisia lähettämästä mönkijöitä Lappiin, mutta se on kokonaan toinen tarina. Pysykää turvassa.